Jari Rättö. Avustavina tuomareina Nordea-katsomon puolella Kimmo Jääskeläinen ja Puukeskus-katsomon puolella Sami Ant. Ja sitten vierasjoukkue. Joukkueen kapteeni numero 8 Christian Eklund. Maalivahti numero 1 Aldogan Saari. Numero 5 Anssi Simola. 7 Ville Venho. 11 Markus Savander. 13 Janne Niklasson. 14 Juho Paijula. 15 Jyri Sundin. 16 Harri Marjasto. 17 Toni Mäkilä ja 21 Ahti Nasir Harald. Ja kotijoukkue FC Haka ja joukkueen kapteeni numero 8 Martti Raski. Ja maalissa numero 1 Ari-Petteri Pynskä. Ja kenttäpelaajat 3 Joonas Järvi. 7 Kalle Multanen. 9 Pekka Pirinen. 14 Arttu Kokkonen. 15 Juuso Salonen. 17 Joni Rasimus. 22 Lauri-Pekka Laine. 26 Niko Hoikkala ja 27 Joni Nieminen. Ja sillä aikaa kun joukkueet kättelevät toisiaan, niin luettelen myös heidän vaihtopelaajansa. Pallontervan vaihdossa numero 4 Sami Leino, 10 Toni Stenström, 20 Konsta Soila ja 30 Heikki Vanamo. Ja Hakalla vaihdossa 2 Vesa Pajula, 11 Jarkko Mäkipää, 16 Juha Pirinen, 18 Kari Korpisaari, 19 Juuso Sistonen, 28 Jesse Pajunen ja varamaalivahtina 45 Toni Hotti.